Nyt käy. Millainen puhetapa tällä on? Onko se väliä? Ai tulee flekmaan, joo. Katonko mä sinua vai harhailet mun katse? Kato mua, voit sä niinku välillä. Käy nyt käy. Käy. Tää on jännä. Niin on. Mitenköhän mä mahdoin puhua tuossa? Se on sä, joka siellä, joo tolla. Kuulu kahina. Se tulee. Mitä? Ai kahina. Joo. Heikki kahina. Mikä on Heikki kahina? Ja sit sä voit nostaa sitä. No, mitä tollain heittää melko sillain kivasti vaan. Miten se äsken oli? Vittu me sammuta. Käy. Ai jaa, liikaa. Ja uusiksi. Mä näen, tai mitä? Mikä toi ilme oli? Ei, kun mä katson tätä. Joo. Se oot sä, joka näet itse siinä ruudulla. Sä oot sen pallon perässä siinä. Ei. Joo. No vittu. No mikä siinä nyt on vika? Ai puhuu. Äijä katsoo hyvin kriittisesti sitä kuvaa. Mitä väliä? Kahisäk. Ei. Mulla on tässä nyt, mä pystyn valittamaan, että pelaanko mä mistä konferenssista. Että se paljon myös vaikuttaa siihen fiilikseen, mikä on niin kuin itäinen konferenssi ja läntinen konferenssi. Esimerkiksi läntisessä konferenssissa pelaa semmosia joukkueita kuin Edmonton, Calgary, Vancouver, LA ja Winnipeg. Mä voisin esimerkiksi läntisessä konferenssista valita joukkue, joka tässä tapauksessa on mä voisin tietty näyttää jotain semmoista lajia, joka on vähän mulle itselle niin kuin läheisempi sillai. Parry McGuigan World Championship Boxing on. Vittu, ota uusi. No käy. Tämä on Parry McGuigan World Championship. Max Suikan. On siinä MC Guigan. Se on nyt kahdella G:llä, mutta Mas Guigan. Tässä on sit niinku on kontaktilaji, että on Parry McGuigan World Championship Boxing. Ja on sit jäähokkeut löytyy Amerikan isehokeu. Löytyy myös vielä jäähokeut, että on Amerisa isehoskeut.
Ota kyllä. Joo. Sitten on vielä jäähoskeulaji liittyy semmonen, että Amerisan ise hoskeulaji. Sitten otetaan tämmönen, missä otetaan lähikuvasta naamasta. Ja käy ne pelit kanssa taas samassa järjestyksessä läpi. Sitten tää on Emlynhukkes International Soccer. Löytyy. Vitsi, toi on niin hyvä. Sano vielä uusiksi se nimi, sano ihan vaan. On sit Emlynhukkes International Soccer. Ai niin, onko se tulee nyt? Onks? Löytyy Emlynhukkes International Soccer. Sitten on Pumpsets Piquet Topless Volleyball.